mahdollista? Vastaan sä kehut, kuinka sä olit kaksinkertaistanut vakuutussumman. No niin mä olinkin. No mikä ongelma? Se vakuutus oli rauennut. Älä vaan väitä, että sä oot unohtanut... Ei voi olla totta! Jenni! Tää tollo on unohtanut maksaa laskut! Huonompi homma. No se on etenkin unohtanut. Ei tollasia asioita vaan unohdeta! Miten sä voit olla noin holtiton? Ei, on mullakin ollut vähän vaikeeta. Esimerkiksi Ossin tilanne. Yrität sä väittää mulle, että Ossin muistimenetys on jotenkin tarttunut suhun vai? En tietenkään. Sulla vaan luota sitä taipumusta unohteluun. Jäihän sulla silloin kahvilla verotkin maksamatta. Millä rahalla me nyt oikein kunnostetaan kentauri? Milläs rahalla te oikein meinaatte maksaa korvaukset? Mitkä? No mä oon kuullut, että joskus uhrit tai niiden omaiset saattaa vaatia aika hurjakin summia. No se tästä nyt vielä puuttuskin. Kuka se noista oli? Toi. Ei tässä ole mitään järkeä. Päivää. Tämä tiski on valitettavasti suljettu. Mä olen Kentaurin toinen omistaja. Ja mä olen vilpittömästi pahoillani mun yhtiökumppanini huonomuistisuudesta. Hei taas. Teidän firmannehan mainostaa joustavaa palvelua, eikö niin? Mä olen aivan varma, että sun kaltainen pätevä mies ymmärtää, että tässä meidän tapauksessamme olisi nyt jouston paikka. Meidän jousto ulottuu 3 kirjalliseen muistutukseen maksamattomista laskuista. Mikäli niihin ei reagoida, vakuutus raukeaa automaattisesti. Jos te olisitte tulleet 2 viikkoa sitten, niin asiat olisi vielä saatu kuntoon. Me ollaan vuosikausia maksettu kaikki juuri niin kuin pitää. Niin. Ja sitten kun sattuu tällainen pikkiriikkinen unohdus, niin te rupeatte niuhottamaan. Ikävä kyllä, vakuutus ei ollut enää voimassa. Sitä ei muuta mikään. Törkeää kohdella asiakkaita tällä tavalla. Mä toivoisin, että te poistuisitte. Ettei mun tarvitse kutsua vartijoita paikalle. Eihän tollanen riisikeppi ilman apujoukkoja pärjäisikään. Näkemiin. Mitä jos me kunnostettais ne kalusteet itse? Ei ostettaiskaan uusia. Mä en tiedäkään, että sussa on timpurin vikaa. No, ei musta olekaan, mutta ainahan sitä voi yrittää. Minä ainakaan huonompaan kuntoon voi enää mennä. Hei, että käytettäis kaikki vähät rahamme turhiin remonttiostoksiin. No, mitä jos maalattais ainakin seinät itse? Säästettäis jonkin verran rahaa. Maalata mäkin osaan. Tai mitä jos ei korjattaiskaan yhtään mitään? Siis että? Markkinoitaiskin kentauria ihan uudella tavalla. Tule katsomaan, mitä räjähdys sai aikaan ja syöt toki kinkkusämpylä samalla. Nyt vain 595. Tollainen asenne ei auta meitä yhtään. Kyllä me yhdessä keksitään ratkaisu tähän ongelmaan. Mun ainut ongelma olet sinä. Mitä? Mä en enää halua olla sun yhtiökumppanisi. Se oli virhe alusta alkaen. No mut enää mä millään saa kentauria yksin kuntoon. Se on kaikille osapuolille hyvä asia. Onko sinne jotain vikaa vai eikö muuten vaan maistu? Jenni, sen syytä, että mä olen tässä. Ai, mä kun luulin, että se johtuu musta. No, sä mietit tietysti sitä kentaurin tilannetta. Ei ole enää mitään tilannetta, kun Jenni sähläs vakuutusasiat. Onko sulla mitään suunnitelmia, mitä sä ryhdyt nyt tekemään? Mä perustan oman yrityksen. Minkä alan? Niin, tai pikemminkin millä rahalla. Ei sulla enää mitään tulojakaan. Älä huoli. Mä lupaan pitää sut lihoissa. Ja voi joskus viedä sut shoppailemaankin. Tosi, minkä putikkeihin mulla ei ole kyllä varaa, mutta saa noista marketeistakin ihan laatu tavaraa. Ja voidaanhan me katsoa, jos talotaikureista löytyisi jotain hommaa sulle. Ja vuokrakuluissa sä voit säästää muuttamalla tänne, vai mitä? Joo, ilman muuta. Näin ne asiat järjestyy. Oikein kiva. Mut enköhän mä pärjää ihan omin.